Jaha, on tullut lähetyksiä. Janety Design, pahine.net, pahine.net. Mainostetaan nyt, niin katsotaan mitä tää on. Pitääkö sisällänsä tämä lähetys? Ei muuta. Täällähän on nää. Los Huppari. Hienolla selkäkuvioinnilla. Tuohan pitää kokeilla, että mahtuuko tuo koko mulle, mutta minäpä laitan päälle ja katsotaan. No perskeis. Siinähän on hihossakin pituutta ja on paksuuttakin ja voi hyvänen aika. Tämmönen on kyllä hieno huppari. Noin. Eikö pankkiasioille sitten vaan. Tää tuli tosiaan suomitubettajien mainoksen teosta. Palkintona vielä ajattelen sitten 20 lahjakortti. Se vielä on tulematta, mutta tämä tuli. Kiitoksia vain suomitubettajille, kiitos Janety Designille, pahine.net, käykää hän kahtomassa. Kiitos.